niin pelidemoon kuin Mega Man X2. Se, ihan, se välillä ei mene jostakin syystä, mutta välillä se meni. Joo, just sellainen, niin kun yrität sinne splittiä pistää päälle näin, niin sitten se on jo siellä, että joo, että et sitten painanut starttia, niin mä pistän sitten sen demokuvan päälle. Mm. Joo, kahvia ja pullaa. Yes. No niin. Pullia ja kahvaa. Jani, jokkana valmis. Tekniikka valmis. No. 3, 2, 1, aika. Noin. Ja alattiini päälle. Nyt kun on päästy puhumasta näistä maailman speedrunatuomista peleistä, niin tämähän on yksi niistä. Ei ehkä maailma, mutta SNESin kyllä ihan suosituimpia speedrun-pelejä. Tosi paljon on kyllä justiin speedrun.comissa, niin... Ja siis... Tosi niinku likellä toisiansa ne niinku korkeimmat. Joo, tää on jo millisekunti sarjaa kyllä. Et vähän pelistä vaihtelee, että milloin ne millisekunnit tulee kehiin. Ja ilmeisesti tämä laskuvarjo niin näyttelee aika suurta roolia. Joo, se nopeuttaa vähän, koska tää rämpyttää. Niin... Sä että mitä nopeammin, niin sen paremmin sitä pääsee rämpyttämään. Ja siis sehän on näin, että Aladdin pelistä on niin tosi monta versiota olemassa, että Super Nintendo versio on yksi ja sitten on Mega Drivella on omansa. Joo. Tää on Capcomin tää Super NES-versio ja Mega Drivella on Virginin versio. Siinä on ollut Disneyn animaattorit sitten auttanut, että ne on sitten suoraan skannattu Mega Driven spriteiksi. Joo, se on vähän paremman näköinen peli. Pelattavuudesta voi sitten olla. Hyvä peli se on, mutta se on paljon vaikeampi kuin tää. Ja... En mä tiedä, siinä on vähän sama kuin Mickey Maniassa. Hitboxit on vähän kyllä kiikunkaa kuin joo. Kyllä tää ehkä niinku periaatteessa tuntuu paremmalta, mutta... Miksi kahdesta hyvästä, niin ei sitä tarvitse tapella. Joo. Toisin kuin yleensä videopeleistä. Joo, ja muistan tossa kun tehtiin silloin sitä ohjelmakatsausta, niin sille oli puhetta sitä, että tämäkin niin kuin, että on vähän niin kuin jopa rakennettu niin kuin nopeesti niin, mentäväksi. Joo, tää tuntuu tosi luontevalta, kun tätä pelaa. Mäkin on niin kuin puolivahingossa tätä muka runannut. Että oon mä tästä jotain kellotusaikoja ottanut silleen omalla tahdilla, että en mä tästä mitään... Mä oon niin kuin kattonut isoilta pojilta mallia oikeestaan. Onko eka boss? Joo. Se on paha ryövärin myyjä. Tämähän on siinä elokuvassakin, kun se... Niin. Apina on fiiliksessä mukana. Joo. Yes. No siis sehän on just tää, että... Megatronen versio ei oo tätä Abua mukana. Mm. Niin kyllähän tää nyt on niinku ihan apinan verran parempi ainakin. Niin kyllä. Ja edelleen, tämäkin mainittiin siellä katsauksessa, mutta tosiaan tämähän on Shinji Mikamin suunnittelema peli. Myöhemmin Resident Evilin luojana. Kyllä. Pitkän linjan. Kyllä. Miehiä. Tämä ja sitten toi Goof Troop, eli Hopon Poppo on hänen niin kuin näitä Capcomin. Sanotaan, että kaksi näitä Disney-lisenssejä. Se on kyllä semmonen, mikä on jäänyt ehkä lapsuudesta kaivelemaan, kun joskus testannut jossain tyyliin, jossain puuhamaan Nintendo. Peliluolassa tai jossain tämmöisessä justiin Goof Troopia ja se on semmoinen niinku tuntuu tosi hyvältä peliltä niinku, että haluais ottaa haltuun jossakin vaiheessa. Suosittelen kyllä, jos joku haluaa tänne jotain kooppiruneen, niin siinä ei niinku parempaa kooppipeliä melkein löydykään. Mut siinä toisaalta ei sanota koko ajan come on boy! Näinpä. Että kooppiruni saatiin tähän maratoniin ja ja sitten se teidän välinen se yhden ohjaimen kahden pelaajan runi on, että ne on hienoja seurata. Välillä siitä tuntuu yhteistyö olevan kaukana, ei se mitään. Mites NES-versio? Niin, joo, sellainenkin se on. Aika sairaan, mä voin laittaa euron tästä purkkiin, aika sairaan paska. Se on siis suorastaan myötä hävettävän huonosti tehty, ihan rehellisesti sanottu. Mä en tiedä, onko se siinä sama juttu, mutta siis se Lion King, mikä on myös Virginin julkaisema Mega Drivella ja Super Nintendolla, niin sehän on siis tehty, se on Game Boy-porttauksessa tehty, ja sehän jää siis kesken se peli. Kyllä, siis Hakunama Tata. Joo, Hakunama Tata on vikakenttä siinä.
Ei oo. Ja se on niinku näitä pala-alueen viimeisiä julkaisuja, että what a way to go out. Kyllä. Mä en nyt muista kumpi oli. Se on joko, siis, joko se on se Aladdin tai se Lion King. Taitaa olla Aladdin, joka on viimeinen skandi-julkaisu. Itse asiassa muistatko sinä? Lion King. Ei kun nyt se on tullut myöhemmin. Toi oli toinen nyt. kysy paljon toi on velkaa. 7. Kohta, tän jälkeenhän sit nähdään, että paljon tulee. Saa Prince of Persia odottaa vielä muutaman vuoden. Prince of Persia, siinäkin on animaatiot kyllä kohdillaan. Ai että. Sitten tulee 2 autoscrolleria putkeen. Näitä ei voi nopeuttaa mitenkään. Se on aika pirullinen se, tää on yleisesti aika helppo peli ehkä, mutta se on aika pirullinen se seuraava, se on tosi lyhyt, mutta siinä on kyllä niin se on se taikamatto. Joo, se on pari kinkistä kohtaa, mutta kyllä se toisaalta Mega Drive-versio on, niin se on ihan vielä paljon pahempi ja tässä. Mitäs kerättäviä juttuja, tässä on noita jalokiviä tosiaan, mitä noilla jalokiville se tehtiin, mä en enää muista. 100, niin saa yhden life sydän. Joo, ja sitten on noita ompuilla, niin niitä voi heittää. Eikö se ollut ompuheittoa oli Mega Drivellakin? Saat olla joo. Joo, siinä on miekka ja ompuheitto. Tässä ompuheitto tavallaan se aina tunnaa vihollisen. Joo. Hetkeksi aikaa. Ei siis ne ekassa bossissa tehdä nopeasti silleen, että aina kun sä teet siihen damagea, niin se saa semmosen miekkahepulin. Mut se lopettaa sen, kun sä tunnaat sen sillä omenalla, niin sit se lopettaa sen heti ja sä pystyt jatkamaan. Joo. Ja sitten, no toi on kans poweruppi, niinku mikä pitää kerätä ihan kentästä, toi liina. Ja jos sä saat game overin, niin sä menetät sen, mutta joka kentästä se löytyy aina, mutta sit se pitää etsiä, jos se sulla sitä on. Tässähän on siis myös juostaan semmoista kategoriaa, missä ei käytetä Gapeless run. Kyllä. Gapeless, joo. Sitten löytyy niitä kultaisia skarabeja, mitä elokuvastakin nähdään. Niillä pääsee bonukseen, niin... Ei taida. Onko niistä mitään hyötyä speedrun? Ei, ei, niitä ei kerätä. Niitä välttämättä. Niin, jos sä katot, joo. Nähän on puolikkaat, niin jos saa molemmat otat, niin joutuu samaan. Eikö se ole yksi vaan per? Eikö niin totta, joo. Olikohan se Mega Drivessa sitten piti molemmat löytää? Joo, siinä pelissä. Kuitenkin. Ja sitten on erilaista, erilaisia ruokia, vai onko itse asiassa pelkästään patonkeja ja kanoja? Patonkia ja kanaa. Joo. Kanasta täydet. Eli siis tämähän on winner, winner, chicken dinner. Kyllä, kyllä. Tää onkin PUBG. No niin, nyt. Joo, tää on. Tässä on pari kohtaa tosi tiukkaa. Niitä ei oo hirveesti liikkumavaraa. Tää on aika hieno niinku. On tää kyllä kova, tää. Joo. Ja siis, mä ainakin aluksi niinku mä erehdyin luulemaan, että siis nää niinku, että nää on taustaa nää kivet, mitä pitää väistellä. Joo. Niinku tää reitti, että... Joo. Että siinä hämääntyy, että pelkästään noi kivet ja toi laava on ne, mitä pitää väistellä. Joo. Tää keskittyy aika moneen asiaan. Liikkuukos toi niinku eteen ja taakse kanssa toi? Vai vaan ylös ja alas toi matto? Kyllä sillä voi peruuttaa. Joka Joo, se oli siinä. Tää ei oo kauhean pitkä tosiaan. Ai jaa, siinä oli tommonen vaan. Sitten. Mutta se on niinku ainoa safe-alue on niinku tuo loppu kolmasosa tuosta näytöstä. Niin, että siinä pikkusen pitää niinku tietää vähän, että miten se joo, tulee. Joo, se on just, että kun sun pitää olla tosi etuosassa. Ja nyt tosiaan... Henki löytyi pullosta ja lähetään. Mikä tää oli? Kaveria parempaa. Niin. Suomeksi. A friend like me. Tripille. Ja tässä on kyllä kova musa tässä biisissä kentässä. Ai. Tää on kyllä hauska kenttä. Tätä mä tykkään eniten. Sitä valitettavasti edeltää just toi mun mielestä pelin ankein osio. Joo. Toi ihmeiden onkalo. Tässä on tosi... Mut se on kyllä hauskaa niinku justiin tää, että niinku välillä niinku tuntuisi, että jostakin tämmöstä niinku vaikka Disney-piirretyistä, niin voi olla niinku, että pitää keksimällä keksiä semmosia niinku kenttiä, että minkälaisia voisi tulla, niin... Tämähän on niinku... Sekvenssi löytyy leffasta, mutta ei se ihan yhtään kyllä täältä näytä niin, siinä. Mut niinku tavallaan se, että tää on... Aladdin on mun mielestä niinku leffana aika semmonen niinku... pelillinen, että siinä on aika paljon semmoisia osioita, mistä niin, niinku saa kyllä, ideoita kyllä. Tällaisiin kenttiin. Toimintahan siinä on, ettei siinä hirveästi downtimea ole kyllä. Että sitten, jos otetaan nyt vaikka joku, mikähän olisi niinku... No, kyllähän niinku pienestä merenneidosta ja kannattavista hirviöstä on tehty, että...
pieni merenneito tuntuu just aika hupsulta pelin. Niin kuin, eihän se perustu siihen elokuvaan lähinnä varmaan just sen takia, että niin. Ei ole ollut oikein mitään mistä ammentaa. Sitten sitä kaunotarta ei hirveä. Se ei ole edes ymmärtääkseni hirveä niin huono peli. Ei se nyt erityisen... Se on semmoinen niinku se on vähän perus, väliputoaja vähän. Perus jees peli, mutta niinku se on hyvä ratkaisu, että siinä on nimenomaan se hirviö on se, niin, millä pelataan. Kyllä se. Ja se on ehkä vähän palvelu sitä pelillisyyttä jo. Ettei ole tarvinnut rikkoa ehkä sitä elokuvan tarinaa. Siinähän on muuten, muistaakseni siinä pelissä on niinku ajastimena se ruusu. Joo. Se on niinku... Se on ihan hauska idea niinku. Se sopii siihen tosi hyvin. Tässä on kans ollut varmaan konseptitaiteen tekijöillä hauskaa. Joo, tähän on survattu kyllä ideoita. Kipellä on tosiaan aika kova aika kyllä tässä niinku personal besti, että miten se oli alle 19 kun oli? Joo, 18,5 se oli. Joo. Sillä pääsee jos niin speedrun.comin listoillakin aika korkealle. Joo, mäkin 40 kyllä pääsee. Se on just se, että aika on hyvä, mutta niin kilpailtu peli, että niin, sillä, se on, niin. Että ei sillä top 10 vielä niin. Valitettavasti pääse. Tää on just tosi kilpailtu. Siis se justiin näissä, että Ai niin, tässä on ihan mali, että mikä tässä oli välissä, mutta joo, se on tää pyramidi. Tämähän on siis ihan, niinku kokonaan uusi. Niin, tää on, ei ole elokuvasta tuttu. Joo, tää on vielä tässä välissä niinku, että ehkä tää on vaan leikkauspöydän lattialla, kato tää kohtaus. Aivan. Siis vähän sama kuin tossa, siis Lion Kingissä oli kans joku, joo siis, mikähän kohta se oli Lion Kingissä, mikä oli alun perin siinä? Se oli alun perin leffassa ja se leikattiin, ja kun se tehtiin yhteistyössä samaan aikaan, niin ne ei sitten leikannut sitä siitä pelistä ollenkaan pois. Olisiko se ollut se Getting Prepared, se missä se on siellä jossakin tulivuoressa se simppa? Niin se oli just joku osio siitä aikuistumisesta. Joo. Ne leikattiin leffasta pois ja sitten peli jäi, kun ne oli siinä, että ei me voida niinku leikata. Tuota, niin. Mitä hempettiä, niin kun me laitetaan kaikki duuni tästä. Ja... Ei ollut Megaman-piikkejä. Ei ollut näin. Nää on vähän arvollisempia. Vaikka Capcomin peli nyt onkin. Kyllähän Capcom ehkä virheensä tunnusti, kun heti kakkosessa korjattiin se, että ei enää ollut instant killi. Niin kuin ihan kaikista tilanteista. Nää jousiampujat on ylivoimaisesti yksi. Jos tätä pelailee, niin tää on tosi vihamielisiä. Ne ampuu just semmot. Tossa just tällä, just näin. Tommosia kaaria. Tuonne parabola sieltä, niin sitä ei kyllä väistä erkkikään. Joo, siellä on timantteja vissiin tullut kerättyä, kun on 5 sydäntä on maksimi. Joo, mä kävin hakkeen yhden semmosen, joka siinä oli vaikea reitillä. Abu. Ymmärrän kyllä, jos on tässä kohtaa niin kun ollu jotain suunnitelmista jotain tällaista pyramidihässäkkää tai niinku siihen liittyvää joku asetta. Periaatteessa pois, mut rikkoo se flown aika. Kyllä se left joo ei toimis mitenkään jos siihen. Nythän tulee bonuskenttä, niin tehdään aikoo, että vissiin laulaa tän tunnori. Joo, ei tää ei ollu AGD. niistä sentään menee rahaa hyväntekeväisyyteen. Niistä lauluista. Aivan. Ei herra jästä sentään kyllä. Tämähän on ihan selkeesti tehty niinku singalongiksi. Niin, tää on action. Niin, tää action. On tää tosi tämmönen niinku, että action. ei. No. Nää johdot on vähän, nää on kierrejohtoja, niin nää vetää kauheesti niinku lattialle. Se on niin paljon painoa. Tää oli tää mun laulu tähän. Kyllä. Laulus. Näis on niin painaa. Tämmöstä spoken words musiikkia. Joo. Ei kuulu mitään. Mitä ihmettä?
kuuluu. Niin, laulua ne ottaa. Niin, joo. Siis ongelmahan on myös se, että en mä muista, miten tää laulu menee. En mä en muista, mutta mä silti haluan laulaa. Mehän saatiin jo viime vuonna kokea se sun lauluääni. Niin, ihan tarpeeksi. Ja mä en oo nukkunut sen jälkeen. Et oo ollenkaan nukkunut sen vuoden jälkeen. Vuoden nukkumattomuus, sehän kois sodassa on. Se on kyllä paha. Sieltä nukkumisesta puheen ollen, kuka sieltä tuli? Aivan. No, ei se nukkumassa ollut. The day. Mutta aamulla, ei, mutta kun aamulla tuli semmonen zombie day vastaan. Tuolla oli silmäpussit oli niinku aika massiivis. Sitten on viimeinen. Viimeiset kentät. Ai että, tai kyllä se vaan nopeesti. Mikä tämä on niinku, onko se nyt sitten joku linna? Tämä? Joku linna. Sultaanin palatsi. Palatsi, sitä sanaa mä hain, joo. Sultaanin palatsi. Vähän erinäköinen kyllä. Jotenkin sääliksi käy, kun tää loppuu niin lyhyen. Olis kyllä, tätä olis kyllä mä en kyllä kattanut pidempäänkin. Tää ei vielä ole hirveen vaikea peli ja loputtomat kontinuitkin. Niin voin väittää, että ei 600 markan arvoinen peli kyllä siinä mielessä. voi. Joo, siis kyllä se on kieltämättä, kun ajattelee, että yhdenkin kerran justiin kun sain tota niin, niin tenavana sen The Jungle Bookin ja Chip and Dale 2 sain niin kuin samaan aikaan vielä. Ja ne on just maksanut joku 599 markkaa silloin, niin siinä on varmaan lomarahat tullut kyllä vanhemmille tai jotain tällaista. Sä oot ollut tosi. Joo. Mähän oli niin, ihan niinku ympäri pyöreenä siitä. Ei oo välttämättä enää, onko välttämättä siihen aikaan uutena enää niin paljon maksanut Nessipelit? Ei välttämättä. En nyt tietenkään voi siis sanoa. Mm. Aika nopeesti ne on kyllä sit kaikki lentänyt niin, baariin. Niin. Mister Gimmikin. Siellä no, ei nää mee kaupaksi. Nutikka heitti kyllä ihan ok ehdotuksen, mutta nyt on ihan myöhäistä, että oltais voittu vettää Bel Airin prinssiä vaikka siihen. Ui! Kyllä ne on tarkkoja nois sniperit. Ja Jaako tosiaan. Jaako on siellä. Toinenkin. Hetkinen. Kyllä. Joo. Mitäs se Aladdin animaatiosarja, onko tuttu? Sitähän tuli jopa Suomen telekkarissa. Kyllä se tuli jo, ja sit tuli myyntikasettejakin. Ihan no, mä ite ihan ok joo, dikkasin. Kyllä niinku sillä ja lailla, että et se oli aika jopa tasokas niinku sillä lailla, että ihan semmonen ok. Ei ollut chicken dinner siellä. Mut siinähän toi, siinä Jafarin paluu elokuvassa on tuon elokuvassa. Sitten on Jafar. Sehän on pidennetty pilottijakso siihen TV-sarjaan oikeasti. Joo. Mutta siinähän se Jaako sitten tulee tavallaan hyvisten puolelle. Kyllä. Se on sit semmonen, mä en muista mikä semmonen komediatyyppi, mitä se harrastaa, mutta se on ihan hauska hahmo. Tässä leffassahan se jää aika varjoon vielä. Ei saanut klikki. Ai, toi on joo. Tämä itsekin muistan, että toi Jafarin päähän osuminen on välillä kyllä niin ärsyttävän kovan työn takana. No, okay. Mutta jos olette elokuvan tosiaan nähneet, niin Jafarhan ei todella. Toi on toi salama-efekti, niin se on kans aika monessa pelissä. Niin, mitä Jafarista niin, että tämä ei välttämättä pääty vielä tähän. Niin, aivan. Siellä. Ai. Ei vitsi, ei se mitään. Jafarin ensimmäinen toive oli, että halus sulttaaniksi. Ja sitten toinen oli, että halus olla maailman mahtavin noita. Ja sitten lopuksi kaikki voipa henkkiin.
Se on siis mahdollista saada tosta heti niinku. Joo, kyllä. Se on vaikka, joo, se on niin korkealla. Siinä sen päällä, se on sen päälailla oikeestaan. Ei. Ei lähde, ei. Oikeestaan tämä tässä niinku runina on kaikista veemäisintä, kun tässä nää on aika tavallaan varsinkin, siis tää on ehkä vaikeampi vielä se seuraava niinku nopeesti. Tosi niinku stressaavaa, jos suorittaa sitten tämän kunnolla. Se ottaa aika paljon osumaa. Se on vissiin 6. Noniin. Yes. Sitten ja vielä. Sitten. Aika läheinen. Siellä on tekniikka ihan sormiliipasimella. Tekniikka näyttää erittäin valmiilta. Mihin, en tiedä. Final battle. Ja tosiaan... ei ihan kaikkia Jafarin elokuvamuotoja nähdä, mutta nähdään... Tämä on kyllä vakuuttava. Kyllä. Jafarhan muuttuu käärmeeksi tosiaan. Tässä vähän vielä isommaksi oikeastaan kuin tässä. Siinä on... onko tuo Mode 7 tuossa pohjalla? Mä en nyt osaa oikein sanoa. Jani, onko nää valmis? Kyllä se ainakin sopis siihen. Kun tuolla on tuo takkus, kun Mode 7 on toi... ehkä tuo on ihan... voi tuolla pelkkä sprite... niinku... skaalauskin. Kun tuossa on tosiaan tuo tausta. Aika! Jeps. Se oli hieno, mut tosiaan kun Mode 7 on background layerilla tehtävä effekti, niin sitä mä mietin, että tossa kuitenkin on toi. Ehkä se on vaan sprite-skaalausta tai jotain. Hetkinen. Loppuuko se sittenkään? No aika oli jo, mut siis tää on tosi tämmönen... miten tän nyt sanois? Tää loppu tuntuu niinku siltä, että ei tän olisi niinku pitänyt vielä loppua. Niin. Niin. Minkä takia tää loppui jo? Se voi olla. Ei enää mahtunut enempää kenttä. No höh, se loppu. Sitä sanoin itsekin, että... hieno peli kuitenkin. Kyllä tätä olis vielä kattonut. Niin kyllä, ja se itse vielä. Niin sit on tosi... tää on helppo. Tai aika helppo. Tää on harvinaisen lyhyt peli, että se... et niinku se aavikko tästä, mutta eihän sitä nyt peli tossa leffassakaan ollut, mutta se aavikko on ihan semmoinen hyvä lisä siihen Mega Drive-versioon. Tässä on vähän erilainen loppu, jos kerran ne kaikki punaiset timot. Onko? Mä en tiedä. Tai siis vaan se lopputekstiosio. Okei. Joo, mutta tässä tää niinku jätettiin, mä en oikeesti tajun miksi. Tässä näytetään cutscenessa tämä. Ehkä se on se, että kun sitä henkiä vastaan ei niinku varsinaisesti siinä... se on kyllä, se on kyllä siellä Jafarin paluussa tulee se. Mutta eipä sille käärmeellekään toisaalta hirveästi. Niin, no, se on, joo, ei. Paitsi että survasko se miekalla muuten sitä käärme, Jafari, nyt kun mietin. Se asiassa taisi siinähän on verta, siinähän verta ihan vähän joo. Joo, se on. Että siitä se varmaan tulos se K7, vai mikä se on niin, se ikäraja. Niin, K7 aika varmasti joo kyllä ollut. Mutta, hieno peli. Kyllä. Ei mennyt kyllä ihan tälleen siinä. Eiku tuliks toi nyt takaisin vielä vai ei, en tiedä. Tuli. Ei vielä tässä vaiheessa ollu. Onks tää nyt se romanttinen hetki sit vai? Jasmine. Bokuwa. Nyt loppuu se muistikohta. Kimi wa. Namae wa. Kimi no na wa. Vrada dada vada. Eiköhän. Eiku ei aletakaan pelaamaan. Hetkinen. Perun sanani. Pidetään sitten tämmönen pieni tauko tässä näin. Seuraavan pelin voi vaikka...